allapäin, väsynyt, neuvoton, kunnes ystävä kertoi, Jeesus auttaa ja on. Rukoillaan nyt hetki, kiitetään, anotaan, minä uskon, hän käy auttamaan. Tahtoisin ystäväin sanoa uudelleen, turvallista on luottaa Jumalan rakkauteen. Rukoillaan nyt hetki, kiitetään, anotaan, minä uskon, hän käy auttamaan. Lämpimästi tervetuloa, Erik Olof Söderström. Kiitos. Hienoa, että pääsit tänne mukaan sohvalle kanssani istumaan hetkeksi ja turisemaan elämän asioista. Näin alkuun täytyy heti kysyä, että minkälaista on toimia Porvoon tuomiokirkon kanttorina? No, se on hyvin monipuolista ja hyvin antoisaa hommaa, että siinä saa tehdä kaikenlaista. Saa laulaa ja soittaa ja johtaa kuoroja ja orkestereita ja ihan laidasta laitaan. Ja työpaikka on varsin kaunis. Kaunis se on, joo. Kyllä. Voisiko tätä ammattia sanoa, voiko kanttorin ammattia sanoa kutsumusammatiksi vai onko se ylipäätään muusikon kutsumus? Miten näet tämän asian? No, henkilökohtaisesti se kyllä on jo kutsumusammatti, että mä oon toiminut muusikkona kyllä koko elämäni, mutta mä oikeastaan pääosan mun tai suuren osan mun aikuisiän töistä tein kyllä muualla kuin kirkossa, että nyt mä oon ollut 14 vuotta kanttorina, että mä oon oikeastaan aika nuori kanttori. Olin yli 50, kun mä aloitin, taikka 50, kun mä aloitin kanttorin hommat. Että. Niin sitä ennen uralle mahtui työ Kansallisoopperassa ja orkesterin johtamista ja kuoron johtoa. Joo, mulla on ollut hyvä tuuri näiden kauniiden työpaikkojen kanssa, kun mä oon ollut Olavinlinnassa, Savonlinnassa kuoromestarina ja sitten mä olin Mikkelissä, olin kapellimestarina. Siellä on sellainen konserttitalo, jonka nimi on Mikael. Se on tosi kaunis myöskin. Ja sitten on tietysti Kansallisoopperan talo. Ja on ollut tuuri näiden talojen kanssa aina. No nyt kun olet kanttorina siellä Porvoossa, niin millä lailla tämä työ eroaa edellisistä työpaikoista? No, kyllähän se eroaa tietenkin aika voimakkaastikin, että kyllähän se meidän työn perusta tietysti on siinä, että me palvellaan ikään kuin seurakuntaa ja seurakuntalaisia ja pyritään tekemään asioita, jotka palvelee niin kuin sekä seurakuntalaisia että sitten Jumalan sanaa ja evankeliumia myöskin. Eli miten näet sen oman kutsumuksen tässä ympäristössä, jos kuvailisit sitä jollain lailla? Miten mä sen nyt näen? No, se on kyllä niin kuin, kyllä se, siis aikaisemmissa työpaikoissahan oli niin kuin, kaikista tärkein kriteeri oli aina niin kuin laatu ja korkea laatu, ja siihen piti niin kuin päivittäin sitten ikään kuin pystyä saavuttamaan, ja totta kai me niin kuin laatua edelleenkin myös seurakunnassa niin kuin halutaan ylläpitää, mutta
mutta me ei voida tehdä sitä ikään kuin seurakuntalaisten kustannuksella taikka niiden ihmisten kustannuksella, jotka meidän musiikkityössä on mukana, vaan me laitetaan se vaatimustaso sille semmoiselle tasolle, joka on mahdollista niille ryhmille ja niille ihmisille, joiden kanssa me toimitaan, että ehkä semmoinen niin kuin armollisuus on se sana, että kyllähän se operalla varsinkin ja orkestereissa ja muualla, niin onhan se aika armotonta menoa välillä se että jos ei homma pelaa, niin sitten siitä ikään kuin tulee jonkunlainen sanktio tai rangaistus, että tai ainakin tulee hankaluuksia. Miten usko Jumalaan näkyy sinun arjessasi? Kyllä se näkyy joka päivä, että en mä niin kuin omalla voimalla tätä hommaa pystyisi pyörittämään, vaan kyllä sitäkin mä oon yrittänyt kyllä just tässä aikaisemmassa elämässäni, että kyllä mä omalla voimalla sit vuosikausia tein sitä työtä ja sitten kun omat voimat loppuu, niin sittenhän se loppuu se homma, että tää vaan on se tosiasia, että tää on ehkä se, miten se mulla näkyy, että kyllä mä pyydän voimaa jaksaa tehdä sitä työtä ja pystyä tekemään työtä, ja että mä oon oikeastaan vaan pelkkä välittäjän asemassa, että se voima tulee jostain muualta ja mä ikään kuin vaan välitän sitä sitten eteenpäin. Minkälainen se tie Jumalan luokse oli? Oliko aina ihan selviö, että turvautuu Jumalaan pahassa paikassa vai tarvittiinko siihen jotain erityisiä tilanteita? No ei se kyllä mikään selviö ollut, vaan kyllä niin kuin mä sanoin, niin kyllä mä oikeastaan koko nuoruusajan, niin mulla meni aina tosi hyvin kaikki asiat ja mä olin aina jotenkin siinä käsityksessä, että mä olin aika kova jätkä. Ja että mä olin aika niin kuin hyvä kaikessa, mitä mä tein. Ja sitten mä tein sitä vaan sillä tavalla, sillä ajatuksella, että mä oon nyt hyvä tässä ja mä teen tätä. Ja tää on nyt vaan minun juttuni, eikä tässä ole mulla ei ole niin kuin tavallaan ketään ei tarvitse kiitellä siitä, että mä oon näin hyvä. Ja sitten tuli se yksi päivä, jolloin mä en enää ollutkaan hyvä. Ja sitten tuli vähän ongelma, että mitäs nyt tehdään? Siitä alkoi sellainen mietiskelyn vaihe sitten, että nyt täytyy kyllä keksiä joku muu polku kuin tämä, kun tämä loppui nyt tähän ja tällä tavalla ei voi jatkaa enää. Ja mä en päässyt eteenpäin sillä polulla ja oikeastaan sen takia mä vaihdoinkin sitten oikeastaan kokonaan alaa. Mä olin operalla ollut pitkään Kansallisoopperassa ja sitten mä vaihdoin seurakuntatyöhön. Ja olen ollut erittäin tyytyväinen siihen vaihdokseen. No nyt kun ajattelin kysyä sellaista, että onko joku erityinen tilanne tai hetki tai asia, jolloin olet kokenut erityisesti, että Jumala on sinua auttanut, niin voitko kuvailla jotain sellaista elämänvaihetta tai tilannetta? No onhan niitä paljon tietenkin, monenlaisiakin tilanteita. Että no yksi varmasti oli sellainen, että kun mä olin siellä operalla ja sitten mä jotenkin olin ajatellut, että mä haluaisin jatkaa niin kuin sitä operatyötä kuitenkin kaikesta huolimatta, ehkä en niin kuin tässä operassa, mutta ehkä jossain muussa mä hain useitakin virkoja Saksasta. Mä kävin koejohtamassa erilaisiin operatauoihin Saksassa ja hain monenlaisia muitakin virkoja. Sitten kun halusin vaihtaa työpaikkaa joka tapauksessa. Ja sitten se oli erittäin merkillinen juttu omasta mielestä, että mä hain varmaan pariakymmentä eri virkaa, joista yksi oli tämä kanttorivirka siellä Porvoossa. Ja mihinkään muuhun virkaan mua ei niin kuin
mua ei edes kutsuttu haastatteluun. Paitsi että olin mä koejohtamassa Saksassa muutamassa neljässäkin talossa, mutta ei ne niin kuin halunnut mua sinne. Ja sitten mä hain Suomestakin joitain muita virkoja, mutta ei nekään ei halunnut mua sinne. Porvosta ne vaan halusi mut kanttoriksi. Ja mä olin vähän silleen, että no, onko se nyt ihan pakko lähteä sinne Porvoon? Se on aika kaukanakin se Porvoo, kun mä olen helsinkiläinen ja olin asunut täällä koko elämäni. Mutta sinne mä sitten vaan lähdin, kun ei ollut oikein mitään muutakaan vaihtoehtoa. Ja sitten jälkeenpäin mä sen ymmärsin, että se oli ikään kuin, niin kuin tämmöinen johdatus. Että se oli se tie, mikä mun piti valita ja sen mä nyt sitten valitsin. Ja sitten sen jälkeen on muitakin tilanteita toki varmasti tullut, jossa Jumala on johdattanut. Ja monenlaisia asioita on tullut senkin jälkeen. Jo mä menin naimisiin toisen kerran sitten se Porvoossa ja mä sain uuden perheen siellä ja niin poispäin. Että, ja monenlaista muutakin on hyvää, on tullut sitten mun osakseni monenlaista siunausta. No nyt on paljon erilaisia vaiheita koettu. Mitä odotat nyt sitten tulevaisuudelta ja tulevilta ajoilta? Onko jotain sellaista, onko hyvä tässä juuri näin vai mitä ajattelet, miten haluat elää tästä eteenpäin? No kyllä mä niin kuin nyt jotenkin opettelen tai olen viime vuosina opetellut sellaista, että mä kuuntelisin niin kuin jotenkin enemmän niin kuin sitä Jumalan tahtoa, enkä niinkään kuuntelisi niitä omia ideoita, koska se niin kuin nuoruudessa mä tein sitä hyvin paljon, että mulla oli jotain omia ideoita, jotka mä sitten toteutin. Ja siinä sitten kävi sitten hyvin tai huonosti, mutta että mä oon tavallaan niin kuin tottunut ehkä silloin sellaiseen, ja nyt mä oon yrittänyt opetella enemmän sellaista, että mä vaan jotenkin yritän kuunnella ja havainnoida ja pyytää johdatusta ja että mä ikään kuin odottelen vaan, että mihin suuntaan nyt sitten seuraavaksi pitäisi lähteä. Että en niin kuin suunnittele niin hirveästi enää oikeastaan ollenkaan. Se on varmasti tuonut levollisuutta elämään. No kyllä, nimenomaan näin se on. Näin se on ja tietty stressikin poistuu. No kyllä. Sitä myöten, kun kaikki ei ole omissa käsissä, vaan niin, ne on suuremmissa käsissä. Aivan. Kyllä. Onko Raamatussa jotain sellaista erityistä, mikä sinua on sytyttänyt tai siunannut erityisesti tai puhutellut? No, Raamattu, se mun täytyy kertoa, että Raamattu on sillä lailla aika merkillinen kirja mulle, koska mä kyllä luin Raamattua jo nuorena hyvinkin paljon. Siis mähän opiskelin kanttoriksi jo ihan nuorena ja valmistuin kanttoriksi todella nuorena ja mä kävin paljon soittamassa palveluksia ja olin paljon kirkossa ja luin paljon Raamattua, mutta mä en ymmärtänyt yhtään mitään. Mä en ymmärtänyt niinku sanaakaan. Mä luin sitä enkä mä ymmärtänyt mitään. Ja sitten mä lopulta sit vaan jotenkin päätin, että okei, no ei tää nyt ei niinku mua varten tää juttu, että kun mä en kerran ymmärrä, niin mä en ymmärrä. Ja sitten kun tuli tämä tämmöinen suvantovaihe, että piti ruveta miettimään, että mitäs nyt ei näin, kun omat voimat ei riitä. Ja sitten mä rupesin lukemaan Raamattua uudestaan. Ja sitten yhtäkkiä mä ymmärsin kaiken. Ja yhtäkkiä mä niin kuin ymmärsin, että mistä tässä on kyse? Mä ymmärsin niin kuin todellakin ihan kaiken, mitä siellä sanottiin. Että, ja se oli hyvin merkillinen. Se oli hyvin merkillinen juttu. Että siihen ilmeisesti tarvitaan tämmöinen pidempi tai ainakin mun kohdalla siinä tarvittiin tämmöinen pidempi niin kuin harhanretki ennen kuin niin kuin ymmärsi, että mistä siellä oikein puhutaan. Niin, ihminen ei ehkä osaa ottaa sitä armoa vastaan, jos ei ole joku tarve syntynyt, sisäsyntyinen tarve muutokselle, että ehkä. Muuten sitä ilmeisesti porskuttaa omassa voimassa ja tekee sitten aina niitä asioita, mitkä kiinnostaa. No nyt on Porvoossa perhettä sitten ja siellä toimit aika pitkälle ja myös muualla Suomessa aina silloin tällöin
konserttien merkeissä ja kyllä, näin poispäin. Joo. Miltä se seurakuntaelämä, minkälaista se seurakuntaelämä Porvoossa on? Onko hyvin aktiivinen ja onko teillä... Kyllä, meillä on erittäin aktiivinen seurakunta. Mä olen Porvoon ruotsinkielisessä seurakunnassa ja siellä on kaikissa ikäryhmissä on todella aktiivista toimintaa. Jopa rippikoulut on sillä lailla ihan uskomattoman aktiivisia, että siellä kun muualla rippikoulut niin kuin vähenee koko ajan, niin meidän rippikoulujen niin kuin täyttömäärät on yli 100% jatkuvasti, koska sinne tulee ei ainoastaan oman paikkakunnan lapset, vaan myöskin ulkopaikkakunnan lapsia haluaa tulla sinne meidän rippikouluun, että se on, niin kuin, se on tosi hieno juttu. Ja, mutta kaikissa ikäryhmissä on tosi aktiivista toimintaa. Että. Nyt tietysti korona-aikana on ollut vähän rauhallisempaa. Mutta toivotaan, että päästään vauhtiin taas. Nyt kysyn lopuksi, että mitä on mielessä juuri tänään? Mitkä on näkymät juuri tänään, kun eteenpäin katselee? Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Kiitos. Psalmi 23. Aivan. Kiitos haastattelusta, Erik Olof Söderström. Kiitos. Sydämeni on sun, sieluni on sun, henkeni on yksin sun. Minun huuleni, kädet, jalkani, mä saan.